Mitä vittu? Hyvin mä oon... Mä tyhmiä nää rottapojat. Ne on niinku... Sillaan. Ja taas tulee. Vähän... Ei. No siis missä se nyt on? Voi perse. Okei, mä olin koko ajan oikeassa suunnassa. Suunnassa. Mä olin oikeassa suunnassa. Parantaa. Uusamo. Oi sieltä! Vähän mä tuhoon. Mä kylvään anarkiaa täällä. Tonne. Fatkone. Okei, eli se on tossa. Ei vittu. Ai mitä vittu, ai mene pois! Hui helvetti, äkkiä nyt se kuva. See yourself to be. The rock back is don't spend with see yourself to be. I'm running the phrase through lexical databases, but not getting anything. Continue searching the house. Maybe its meaning will become apparent. Tuossa tulee mieleen peili. The darpa. Oh. Sit tulee mieleen kyllä peili. Tässä. Ahaa, tatadadaa. Ovi kiinni. Okei. Jätsetti päässä taas ihan miten sattuu. Noni. Mitäs täältä löytyy? Noni, joku järempi asessi, konekiväri tai sinko. Minä. Okei, otetaan tästä. 5 bonusta. Quick saving. Sorry. Crowbari. Okei. Okay. Smile. Image received. It looks like it's about me. It is. Did a quick scan. Yes, there's it a is. Few newspaper stories about your investigations. It's even got internal bureau newsletter articles on your career progress, promotions, postings, things like that. The last few pages are newspaper clippings about serial killers not being found. Some of these are circled in red, with a big exclamation point beside them. Looks kind of like our serial killer X has been following your life and career pretty closely. Yeah, but why? Maybe he likes a challenge. Maybe he's chosen you to go up against and he's trying to understand his enemy. Maybe, but I don't know. Seems more to it than that. What the fuck? Oh shit. Vielä yksikin rottapoika. Vittu mä suutu. Mulla on herkkä liipasin sorma. Tähdätään vaan tonne jalkojen eteen. Ei hyvältä näyttää. No eiks tää nyt lopu vittu? Ei kohta kun sitten hypätään jo kurkkuunkin. Ja ylös! Mene! Oh yeah. What the Verta ja paskaa joka paikassa. Okei.
Ei tule mitään. Verta ja perseitä lentänyt ilmassa. Ui, kaikki metallin palat. No mihin vittuun? Tuot mä tulin. Tosta ei pääse. Oh, okei. Okay. God, please. I can't take this anymore. My ears. My hands. Siis niinku hää. What is going on? I don't like this. Ilmeisesti ei olekaan aika soittaa pianoa. No. Okei. No. Häh? Mitä vittua? Hei. Shit, bitch. No, ei helvetti. Mitä? Voi vittu. No niin. Ruma ei. Mikä? Eikö sä tarvinnut crowbaria jossain? Jos mä en oikein muista. Saving. Vittu, tää on perseestä. Kiä. Aha, tossa. Hei, haulikko. 5 panosta, yes. Okei. No. Perkele. Tää menee ihan hukkaan nää mun tavarat. Mit ei helvetti. Mitä nää äijät kestää ihan saatanasti? Monta kertaa niitä pitää oikein läsäyttää. Tuleeks täältä? Joku voi tulla koittaa. Aha, siellä. Sletke. I wanna suck your balls. No missä ne on? Pitäis mun täällä riehua itteni uneen, saatana, että... Mitä vittua? Häp, mitä? Okei. Slow and steady. Win the race. Saatana. Okei. No siis mitä mun pitää tehdä? Sieltä tuli. Äkkiä. Siellä on kusipa. No nosta nyt kameraa ylös! Tää tulee homo. Ai vittu! Vittu! Ei saatana! Mihin vittuun se meni? Vittu, ota nyt joku ase, saatanan idiootti. Vittu. Saatana.
Siinä oli kirve. Säkkiä. Grappailaks äkkiä. Niitä ei spawnaa kenään lisää. Joo. Mistä mä hakkaan? Noni, tästä näin. Noni, lyön. Noni, move on Victor. Kiekki. Nopea. Yes. Äkkiä ylös. Save. Toivottavasti täällä ei ketä. Mimmas pitää mennä, mihin mä juoksen? No, ei ainakaan ullakolla, hyvä juttu. Häh? Mitä tapahtuu? Äijä tappo itsensä hiilihangolla. Mitä tohon edes pystyy? Mitä joku voi kyetä se? Hyi helvetti. Minä en saatana ainakaan tekisi niin. No, tutkitaan sitä äijä. Evidence. Sormet. Mimmosen kuvan sä oikein haluat? Mitä vittua? Ei tässä oo mitään muuta kuin tuon sormet. Vittu saatana. No, voi nyt helvetti. Mitä tää nyt saatana? Koska tulee se, että... Tossa oli äsken press Reddit huulu. Joo. Noni! Vittu pitää vaikeamman kautta mennä, saatana. It looks like serial killer X got to him, painted him up, tortured him, drove him to suicide, just like Anderson did to his victims. Our man must be near. Be careful. Your lab access is terminated as of now. Taxpayers wouldn't like you using resources when you're officially on suspension. Farrell, listen to me. Talk to Rosa. We're this close to getting the guy. I don't know what poor innocent schmuck you're chasing, but stop it now. Come into the bureau. Give yourself up and we'll talk. There are things we need to discuss. I can't do it, Farrell. Then play it your way, but we'll find you. Count on it. Looks like you're Never. On your own, Thomas. Carl? Come on, Mr. Torturer. Don't you want to know what it feels like? We're not even half done. Carl. You know how this will end. What are they doing? Oh, aika jäynä. On this earth Jännä. To bring you to justice. Ovella paski aina. Your fate is in my hands. Tää kuulostaa idiootilta. No niin. Kohta se tapahtuu. Kohta alkaa. Oh, Carl. You've given up. Wait for it. It's a shame. Wait for it. Perhaps you know what you have put others through. Although it makes you even more pathetic that you weren't brave enough to kill yourself. Now I'll have to do the job and make it look right. So sad. Kohta ruvetaan riahua. Now! You shouldn't have come here. Pitää katsoa, onko se huoneessa tota...